otetaan siitä nyt sitten Tommilta lausunto pelistä. Tiukka matsi ainakin oli. No joo, se oli semmoinen vähän niin kuin player penkinen jo, että tiukka vääntö. Ja tota niin, maalierolla meni kaverille. Tota niin, ei todellakaan semmoinen ilme ollut meille, mitä itse olisin toivonut. Ja tota niin, vähän semmoinen sekava maku jäi omasta tekemisestä. Totta kai sen osalle sillä, että vastustaja oli tänään kuitenkin tota niin, terävä ja oli tullut voittamaan ja otti voiton täältä. Että oikein kaikki kunnia siitä sinne, mutta että omassa tekemisessä niin niitä asioita, mitä voittiin painottaa, niin niissä nimenomaan niin jäätiin vähän rima alle niin sanotusti. Että, tota niin, siitä kyllä sitten erätaulu puhuttiinkin, kun minusta niin kuin sillä kuitenkin pystyttiin pelin sisällä niin sitten parantaa monta asiaa, mikä lähti ekaarassa huonosti, että ekaaran jälkeen se 2-2 vähän ehkä jopa mairitteli meitä, koska siinä lopussa vielä YVT ja näin poispäin kaverilla, mutta toisen erään alussa tuntui, että ollaan niin tultu siihen peliin ja pelattiin se eka kymppi aika hyvin, mutta sitten tota niin, oltiin se siinä loppupuolella sitä väliä vähän pallossa ja varsinkin sai tota niin, pallon sen pelin haltuun ja sitä kautta meni johtoon siinä, että usein tapaa käy. Mutta tota niin, se on toki selvä, että tota niin, kyllähän nämä pelit kuitenkin opettaa paljon enemmän kuin semmoista 12-3 peliä. Että sillä on arvokasta, että tämmöinen tuli tähän kohtaan ennen kuin play-pelit alkaa. Että nöyrästi pitää myöntää, että oltiin huonompia ja lähteä puraskelemaan, että mistä se syntyy. Otetaan sitten sieltä Henun kommentti pelistä, miten se pelaajan silmissä näytti vääntö. No, aika samoja asioita, mitä Tommikin sanoi, että ei oltu kyllä ihan ytimessä, että joku siitä puuttuu, että tuota, ei ollut ihan satalla siis meininkiä, että toisen erä alku oli ihan ok, ihan hyvä meininki siinä, mutta ei ihan kaikkea saatu irti koko pelin aikana, se ei vaan näissä pelissä riitä. Joo, vielä pikanälyisen perusteella sitten syytä, että miksi irti ei saatu. En tiedä. Siinä on monia juttuja varmaan. Se on ehkä aamulämmöstä lähtivät. Ei ihan kaikkea sanoa irti. En tiedä, johtuuko että arkipeli ja vastaavaa, mutta joku siinä mättäisi. Onko mitään tekemistä tai mitä roolia nyt esittää tämä pelin panos? Oli kuitenkin runkosarjan voitto, niin mitäs Tommi siihen kommentoisi? Oliko sillä mitään merkitystä mihinkään suuntaan? No, sitä on vaikea arvioida, mutta en usko, että mä itse kyllä näkisin, että jos sillä olisi ollut iso merkitys, niin meidän ilme olisi ollut just erilainen. Mm. Tuntui vähän, että olisiko pitänyt olla vielä vähän isompi panos niin kuin sillä, että tappiolla se olisi jo hukattu kokonaan. Että vähän tuntui, että just se, että se on vieläkin mahdollista, niin oli just vähän sen näköistä. Niin itse toivoin, silloin kun puhuttiin tota, niin, maajoukkuetta on eläkeen tästä jaksosta, että olisin toivonut, että tämä olisi tullut sellainen panos, että se on kerta kaikkiaan poikki siitä, kun pitää voittaa. Että, mutta tota, niin, näin nyt ei vielä ole, mutta se on toki selvä, että jos näin pelataan, niin silloin se on klassikin ja se on ihan selvä. Että, tota, niin paljon ilme oli siitä sivussa, mitä tämä ryhmä pystyy esittämään. Otetaan vielä klassikin leiristäkin niin kommentti. Pelin ratkaisu, miten sä näit? Mihin tämä ratkaisi tämä matsi? No, kyllä mä näin, että se ratkaisi kerrankin meidän TVC-materiaaliin, että saatiin kolmosketjustakin ulosmitattua kaksi maalia ja tota, tai no, mitenkä saa nyt sanoa leveä materiaalia, kun meillä on saadaan just 3-4-15 kaveria jalkeille ja niistäkin varmaan 5 kaveria täytyy kuljettaa tuonne pussiin takaisinpäin, että tota, tulee kyllä vaikea kevät siinä suhteessa, mutta tota, ehkä me oltiin sitten tietyillä ratkaisuhetkillä oltiin pikkasen terävämpiä kuin kaveri, että siinä oli kaveri sai meidän maalijohdon kiinni kolmannessa erässä ja pääsi vielä maalin eteen ja tota,
oli sitten molemmilla meillä paikkaa tasoittaa ja kaverilla mennä vielä toista eteen. Että saatiin se tärkeä YV-maali siitä viidosta viimein korjattua, että se on ollut tosi surkeata se meidän YV. Ja varmaan on koko loppukaudenkin, että en näe, että se miten siitä niin kuin parantuisi. Mutta hyvä, että saatiin tällä kertaa maali ja sitten tosiaan Manninen, joka on joutunut pakissa pelaamaan tämän loukkaantumissuvan takia, niin pääsi hyvin kuittaan siitä sitten vielä yhden maalin. Että se oli maali sinne toinen tänne. Tänään olisi kyllä kumpi vaan voinut korjata. Että ei, niin kuin sanoin, että ei olla mekään parhaimmillaan me tällä hetkellä, mutta toivotaan, että se kevääseen parantuu. Jees, kiitoksia. Kiitos.